Aivan mahtavaa päivää kaikille, Sofin Arskts täällä. Ja nyt tässä taustalla pyörii mun ensimmäinen Visius-medaali, jonka mä oon koskaan vetänyt. Ja vihdoin mä sain tämän oikeasti vedettyä. Mä oon kuullut niin monta kertaa niinku 2-4 päästä, että vihdoin ja viimein tää Visius-medaali. Tää oli siis itse asiassa soolona. Mä pelasin tässä yhden kaverin kanssa, ja siis tuon Team Liquen leaderin tuon Jompen kanssa, mutta tää lasketaan silti sooloksi, se ei niinku kovin auttanut mua tuossa tilanteessa, kun mä käytin noita paladineja ja noita, niin se vaan oli niinku tuossa, niinku mä olin tuossa yhdessä kohdassa aika paljon, niin se oli siellä katolla vaan ja katsoi, ettei kovin mun selkään tuu, niin se ei kumminkaan niinku supportanut meikälle kovinkaan paljon ja näin. Ja tässä aseena oli siis normi balka 7 mappina comeback, että se oli todella yllättävää, että mä sain tässä mapissa ekaan tuo Visius-medalin, että mä olisin luullut, että mä olisin saanut se jossakin biolapissa tai Detroit mapissa, mutta ei, tää oli omasta mielestä todella hyvä gameplay. Ja toivottavasti tekin tykkäätte tästä gameplaystä ja me oon huutanut tätä Visius-medalia niin kauan, vihdoin me oikeasti sain tämän. Me oon todella ylpeä itsestäni, että me sain vihdoin veettyä tämän. Ja pelimuotona oli siis vielä Momentum ja me olisin saanut tästä Gunstreakista vielä isomman. Ja siis tää Gunstreak oli omasta mielestä joku 3-6 tai 3-5. En oo siis ihan varma, me en oo kattonut tuota gameplaytä todellakaan loppuun. Ja me olisin tiennyt sen ihan varmaan, jos me olisin päässyt niinku tästä pelistä niinku tuonne pregame-lompuun ja näin, mutta kun tuli tuo overtime, niin meikän tuo pleikka freezas kokonaan, niin mun piti sammuttaa se. Ja sitten kun mä menin kattoon omat statsit, niin mä en saanut noita medaaleitakaan, mitä tässä gameplayssä sain. Että mulla on tällä hetkellä 0 visiusta. Ja niitä, mitä ne on nimeltään, ne unstoppable medaalit, niin mulla ei ole niitäkään yhtään. Että onneksi mä sain kumminkin rekattua tämän gameplayn ja mulla oli tuo rekki päällä. Että ei se haittaa, vaikka mä saan noita medaaleita tuonne, mutta kumminkin. Toivottavasti tykkäätte tästä gameplaystä. Laittakaa ihmeessä tykkäystä tälle gameplaylle, mutta me voitaisiin aloittaa puhumaan tästä kommentarista. Elikkä ensimmäinen jälkiistunto ala-asteella. Ja me en ole siis kertonut tästä kommentarista paljon mitään ylös, että mie sitten vähän leikkelen tätä videota, jos mulla tulee tämmöisiä isoja jäätymisiä. Ja me olin siis joku 3-5 luokalla. Ja me opiskelin, kun me tulin kouluun varmaan muistaakseni, olisiko nyt ollut 8 tai sitten 9. Ja me opiskelin siinä jotenkin matiikkaa ja äikkiä ja tämmöistä näin. Ja sitten kun oli tää iltapäivä, niin meillä oli yleensä aina iltapäivänä vaan tätä liikuntaa. Ja meillä on siis ennen liikuntaa oli silloin semmonen ulkovälitunti, että sinä päivänä oli talvi ja siellä oli joku 30 astetta pakkasta, että siellä oli aivan hirveät pakkaset ja eikä millään niinku halunnut mennä sinne. Niin mä ajattelin sitten kavereiden kanssa, että me lähdetään tuonne sinne liikuntakoppeihin, siellä missä niinku vaihdetaan nämä vaatteet, semmonen niinku pukuhuone, että me mennään sinne piiloon, että ei nyt haluta mennä tuonne ulos, niin me mentiin sitten sinne ja me oltiin siellä vähän aikaa, me vähän riehuttiinkin siellä niiden suihkujen kanssa tämmöstä näin. Meillä oli hirveän hauskaa siellä pukukopessa, mutta sitten se ope tuli sinne niin, ja me kuultiin se aika kaukaa, että me ehdittiin mennä niinku penkkeen taakse piiloon ja sitten sinne suihkuhuoneeseen. Siellä oli semmoset todella paksut seinät ja siellä oli aika semmonen pieni oviaukko, että me ehdittiin mennä sinnekin piiloon. Ja siis meitä ei ollut mitenkään vähän siellä, vaan meitä oli noin 5-7 jätkää siellä, että me oltiin siellä niinku ihan kuumutuksissa penkkein ja siellä seinien takana piilossa. Se sitten vähän huuteli siinä ovella ja se ei nähnyt, että me oltiin siellä penkeillä. Siis me olin siellä penkin alla ja pari muuta ja sitten loput kaverit oli siellä suihkuhuoneen siellä seinien takana piilossa. Ja se sitten tuli siihen vähän eteenpäin ja mulla kummutti aivan hirveästi, kun se käveli siihen meikän viereen. Ja se ei ihme kyllä kattonut sinne penkin alle, mutta se sitten huuteli siinä vielä vähän, että pojat, tulkaapa nyt oikeasti ulos sieltä. Ja sitten se meni katsoa sinne suihkuhuoneeseen, se bustasi ne pojat sieltä, ja sitten loput pojat, jotka jäi kiinni, niin ne bustasi sitten meidät, että mä olen siellä penkkejä alla, että kaikille tulee se sama rangaistus. Ja ihme kyllä, tuo oli niin pieni kumminkin tämmönen juttu, niin meikä sai siitä ensimmäisen jälkiistunnon ala-asteella, että siitä tuli tunti jälkiistuntoa, ja mie todellakin niinku pelkisin mennä kotiin, että ei jumalalta, oikeesti pitääkö mun näyttää tää jälkeistuntoa. Se oli mun ensimmäinen ja se tuli joku 3-5 luokalla. Ja mulle siis todellakin hävetti mennä niinku kotiin ja niinku näyttää se jälkeistunto. Mutta ei ne mun vanhemmat kovin rakennu muistaakseni siihen. Vähän ehkä suuttu, että miksi nyt oot oikeesti pelöillyt koulussa näin. Ja meikä sitten selviyty siitä ja sitten kun se jälkeistunto on niinku korvaus piti tehdä, niin se ei todellakaan tuntunut jälkiistunnolta, vaan oikeesti meidän piti mennä auttamaan 1-3-luokkalaisia tuonne puukäsityöluokkaan, ja meidän piti siis siellä auttaa niissä töissä, että se ei todellakaan tuntunut jälkiistunnolta. Tunti vaan niinku autettiin niitä pikkusia niissä omissa puukäsityöluokkaan
niin kuin töissä ja niin, että ne sais niitä vähän valmiiksi. Ja se sitten oli siinä ja me päästiin kotiin. Että todella helppo oli tuo jälki-istunto ala-asteella. Että ootteko te saanut jälki-istuntoa kertaakaan ala-asteella ja monta jälki-istuntoa te olette suurin piirtein saanut? Mulla hirveästi haluttaisi tietää ja tuo ei ole sitten jäänyt niin kuin ensimmäiseksi ja viimeiseksi jälki-istunnoksi, vaan mulla oli muistaakseni myös ala-asteella 2 jälki-istuntoa ja sitten yläasteella on ollut nyt vähän enemmän, koska yläasteella on paljon tiukempi tämmönen niin kuin kuri, että jos meidän koulussa ainakin, jos myöhästyy 3 kertaa, niin siitä tulee jälki-istunto. Ja sitten meidän äikäope on aika semmoinen nisti, ja se antaa jos on 5 kertaa läksyt tekemättä, niin siitä saa jälki-istunnon. Ja siis meidän koulussa saa niin paskoistakin asioista, jos käyttää esimerkiksi hissiä monta kertaa, niin kun jos ei sitä tarvitsisi käyttää, niin siitäkin saa jälki-istunnon. Että kyllä se on aika perseistä nämä jälki-istunnot, että mulla on ollut niitä aika paljon tässä yläasteen paikkeilla, että kyllä niitä varmaan tässä vielä varisen saattaa tulla. Että mulla on varmaan niinku yksi myöhästyminen enää, niin mie saan jälki-istunnon, että katsotaan nyt, että pitää olla myöhästelemättä, niin ei tarvi istua sitä tuntia. Mutta toivottavasti tykkäsit tästä kommentoista. Painakaa ihmisen tykkäystä tälle kommentarille ja todellakin tykkäystä tälle gameplaylle. Tää on aivan mahtava gameplay. Meikäläinen oli Fina Arskats ja me nähdään seuraavassa videossa. Se on tällä kertaa. Morjens! In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you.